assistant. Me ollaan tehty kahdestko viimeksi Puntalassa taisi olla 8 vuotta sitten. Tämän vuoden Puntalassa pitää sanoa, että erityisen hienoa, että nyt on otettu käyttöön häirintäyhdyshenkilöt. Kaikki näihin juttuihin kiinnitetään paljon enemmän huomiota. Oli tuossa pari viikkoa sitten Mustassa Pispalassa ja kävin siellä yhden kaverin kanssa keskustelua, missä päädyttiin puhumaan siitä, että millainen ihmiskäsitys meillä pitäisi olla. Koska kuitenkin aika helvetin monet asiat, mitä monet täällä mekin koetaan ajaa, pohjautuu siihen, että meidän pitäisi suhtautua positiivisesti ihmisiin. Siihen, että usko, että ne pystyy muuttuu. Ja sillä, että ihmiset pystyy ottamaan vastuuta omasta toiminnastaan, koska no, toinen vaihtoehto on vähän helvetin nihilistinen ja hiton kyyninen. Mutta yksi ongelma on siinä, että on helvetin vaikea suhtautua ihmisiin positiivisesti siinä vaiheessa, jossa suhtaudut omaa itteäsi ihan paskasti. Että jos se sisäinen puhe itseä kohtaan niinku vitu paljon tylypää ketään muuta kohtaan. Ja tästä voisi oikeastaan sanoa, että sellainen itsestään huolen pitäminen, itsensä kuntoon hoittaminen on tässä mielessä ihan oikeastaan helvetin poliittinen teko. Koska se mahdollistaa sen, että voidaan suhtautua muuhunkin maailmaan vähän positiivisemmin. Ja koska meitä nyt ihan helvetissä täällä porukkaa paikalla, tää on niin sanottu yhteisöskene, niin on mun ihan helvetin oleellista, että me otetaan muita tyyppejä tässä samassa asiassa. Koska mitä enemmän annetaan muille tilaa, esimerkiksi olla just sellaisia, kun ne kokee olevansa. Tietenkin ennen kuin joku alkaa saivartelemaan, että entäs joku on kusipää, niin sitä ei tarvitse hyväksyä. Mutta silleen, että tukekaa ihmisiä niiden omissa kamppailuissa. Antakaa tilaa olla sellaisia kuin olette. Olkaa itsellenne kanssa ihan helvetin arvollisia, koska se on varmaan kaikista hankalinta. Antakaa itsellenkin olla just sellainen kuin koette, että haluatte olla. Mennään.